Tervetuloa takaisin. Nyt on juuri menossa tämä, niin kuin näette, kilpailijoiden esittelyyn. Marja Kurjo sieltä tulee, joka oli siis 4. tuossa alkukilpailussa. Naisten 10 metrin kerroshyppyjen loppukilpailu on siis alkamassa Euroopan mestaruuskisoissa. Kristiina Vassen oli näistä saksattarista parempi. Hän oli 3. tuossa karsinnassa. Eli Marja Kurjo 10 vuotta vanhempi kuin Kristiina Vassen, joka on vasta 17-vuotias siis. Oli yllättäen Kristiina Vassenia heikompi alkukilpailussa. Sehän ei vielä tarkoita välttämättä loppukilpailua ajatellen mitään. Julia Propopchuk, Ukrainan kivikova kilpailija, haastaa tämän naisen todennäköisesti kovimmin tuosta Euroopan mestaruustittelistä. Eli Tonia Couch, kotiyleisön suuri suosikki. Saapa nähdä, miten sitten vaikuttaa kotiyleisö. Onko se painetekijä vai onko se vahvuus? Tässä on hyppyjärjestystä siis. Käännetty paremmuusjärjestys alkukilpailun perusteella. $270,85 oli tuo pistemäärä, millä viimeisenä päästiin loppukilpailuun, ja se on kova määrä. Hyvin usein Euroopan mestaruuskisoissa 250 pistettä on ollut sellainen hyvä ennakkoraja siihen, että sillä yleensä pääsee loppukilpailuun. Nyt se ei riittänyt. Villo Kormos hyppäsi 253 ja oli vasta 15. Judge 5, Peter Axtelius. Judge 6, Anna Vilniuk. And Judge 7, Nora Sekvi. Julia Propopchuk puolustaa viime vuoden Euroopan mestaruuttaan. Marja Kurjo on täällä jo ottanut 1 kultamitalin. Hän otti pari kilpailusta Mi Panin kanssa kultaa pari päivää sitten. Eli täällä on menestyneitä jo näissä kisoissa. Näin on kaikki valmista pikkuhiljaa siihen, että aloitamme kilpailun. 10 metrin kerroshyppyjen loppukilpailu. Vielä ei näy siellä korkealla ketään ja siellä pitäisi näkyä Alais Kalogi. No niin, nyt sinne kilpailijat sitten rappusia pitkin kipuavat. And we have our first diver on the board, representing France, Alaïs Galangi. Perjantai 13. päivä, kenelle se sitten on onnenpäivä tänään. Toivottavasti ei kenellekään epäonnen, mutta joku tämän kilpailun voittaa ja hän ei ainakaan tästä eteenpäin varmasti pidä perjantaita 13. päivää ollenkaan huonona. Kalonji hyppää sisäänpäin 2,5 volttia taittain. Hyvä alku, erinomainen alku tälle kilpailulle. Hänhän hyppäsi tässä alkukilpailussa ensimmäisellä hypyllä parhaat pisteensä. Se oli vähän yli 61 pisteen hyppy ja voisi tulla hyvinkin enemmän tästä. Ei ainakaan vähempää, näin voisin kuvitella. 2,8 todella on kerroin, eli se ei ole mikään valtava kerroin, mutta no, kylläpäs kestää. Pisteet, onko tuomaristo erimielinen tai ei oikein saa päätettyä vai onko siellä laitteissa ongelmaa, mutta missään ei näy vielä tuloksia. Ladies and
Kamera seuraa Kalonjia sen takia, että yleensähän nämä pisteet näytetään kuvassa, samassa kuvassa kuin hyppääjä. Ja nyt kun ne kestää, niin kameramieskin joutui kiertämään tuon rappusrakennelman tänne taustalle, jotta saataisiin se kuva, mikä halutaan, kunhan sieltä ne pisteet nyt tulisivat. Voi voi, siellä joutuu sitten seuraava eli Laura Marino odottelemaan kauan tuolla ylhäällä, kun hänen olisi pitänyt jo päästä hyppäämään, kun ei täältä saada näitä pisteitä. Se nyt tuntuu hymyilyttävän Kalonjita, että tässä kamera seuraa häntä näin pitkään. No vihdoin, 67,2 eli 8 voimaan, se on loistavaa. Ja sitten Ranskan ykköshyppääjä, ainakin tähän asti ollut Laura Marino. Hän hyppää saman hypyn, mutta tekee siihen 3,5 volttia ja kerien, eli siis sisäänpäin hyppy, sisäänpäin 3,5 volttia kerien on siis tämän tulevan hypyn tarkoitus olla. ,2 kerrointa, eli 0,4 enemmän kuin äsken nähty Kalonjin hyppy. Jäi menee yli. Se on epäonnistuminen Laura Marinolle. Voi harmin paikka. Siinä olisi ollut edellytyksiä vaikka mihin. Hän hyppäsi 72 pisteen hypyn karsinnassa ja se onnistuminen silloin siivitti häntä pitkälle kilpailussa, mutta nyt lähtee sitten aivan toisella tavalla liikkeelle tämä loppukilpailu. Viime vuoden hopeamitalistista on kysymys. 5.5, 49,60, se on valitettavan pieni pistemäärä. Vitoset 5 puolikkaat voimaan. Genevieve Angerami, Lithuania. Ja sitten Genevieve Green, Liettua. Tai Green Angerame. Totta. Tai koko nimi sanottuna. Oi, täysin epäonnistunut. Täysin on epäonnistunut. Sen sama hyppy, jonka Kalonji teki hienosti. Hänhän liukastuu melkein tuossa ja on kyllä lähellä, ettei osuu varpaat tuohon hyppy lavaan. En tiedä, hipaisiko jopa siinä, mutta ihan kammottava hyppyhän siellä tulee. Ei siinä nyt oikein voi muuta kuin nauraa. 19,6. Oho. Onpas vähän. Näytti jo, että kun Kalonji hyppäsi niin hienosti, niin tässä on ilman muuta tulossa loistokilpailu, mutta eipä tule. Näillä näkymin, jos tällä jatketaan. Voi voi. Hollannin Celine Van Duyn on seuraavana vuorossa taaksepäin. 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittaen tulee hänelle. Couple of the entry pads for the judges, and we're just having to correct a score that has been wrongly input. Our apologies. We will be back with you in just a second. Nyt siellä kuulutus kertoi, että täällä on ongelma tuon tulosjärjestelmän kanssa ja esimerkiksi tähän meidän tulosmonitoreihimme ei tule noita tuloksia, mutta kuvaruutuun ne tulivat. Ylipäänsäkin tässä on ollut vähän hankaluuksia, eli ei ole tullut ihan kauhean nopeasti tähän meidän selostamomme tulosmonitoriin. Se on melkein ollut tuossa ruudussa ennen ja niin ne on nytkin. Nyt niitä ei ole ruudussa, tarkoitan tuossa monitorissa ollenkaan. Se ei ole millään lailla teidän ongelmanne, mutta jotain se kertoo tästä järjestelmän haavoittuvuudesta. Ilman muuta täällä on kostea ilma ja tietojärjestelmät ovat varmaan aika monimutkaiset, niin
Se ei varmaan ole ihan helppo yhdistelmä saada suojattua noita järjestelmiä niin, että ne toimisivat kuin ajatus. Tällä hetkellä ne eivät toimi. Ja nyt joutuu sitten Celine Van Duyn odottelemaan tuolla kerroksissa vähän turhan pitkään. Jaha, nyt mennään sitten kai paperijärjestelmään. Siltä näyttää tuolla tuomareiden pääpöydän ääressä, että nyt mennään sitten ihan kylmästi tuohon manuaalijärjestelmään. Ei edes yritetä saada nyt tällä hetkellä tuota sähköistä järjestelmää käyttöön. Se on harmi, se on harmi. Ja harmi on ennen kaikkea Celine Van Duynille siellä ylhäällä joutua odottelemaan näin pitkään. Siinä se tulee uudemman kerran 1960 tuo Greenin, Genevieve Greenin tulos. Ja sitten vihdoin Celine Van Duyn taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä. Se on kova alku, 3,2 vaikeusasteinen hyppy ensimmäisenä. Van Duynilla ei mikään ihan valtava onnistuminen alkukilpailussa tässä, mutta 54 pisteen ylitys kuitenkin. Samaa lajia varmaan, samaa laatua, mutta kaikki muuten hyvin. Tuo veteen tulo vähän roiskeinen ja raskaan oloinen, hyvin raskas veteen tulo, mutta ei huono missään tapauksessa. Niin raskas putoaminen, että kameramieskään ei pysynyt mukana. No niin, 65-60. Toistakymmentä pistettä enemmän kuin alkukilpailussa. Loistoalku hollantilaiselle. Ganna Krasnolczyk. Hän hyppää sisäänpäin 2,5 volttia taittain. Se on sama kuin Kalonji ensimmäisellä hypyllään, joka oli hyvä. Toivotaan myös, että Ukrainan kakkoshyppääjä, niin kai häntä voi sanoa, kun siellä vielä Julia Propopczuk on tulossa, onnistuu tässä myös. Kauan on varpaisillaan. Hyvä hyppy. Kaiken kaikkiaan erittäin hyvä. 7,5. Ojennukset nilkassa ovat vähän kummalliset tuossa alussa. Se siinä on rumaa, mutta kaikki muu sitten aika lailla hyvin. 63 pistettä. Menee kolmanneksi. Siellä on siis Van Duyn ja ennen kaikkea Kalonji edellä, joka on ykköshyppääjänä hypännyt loistohypyn. Georgia Ward huudattaa kotiyleisöä. Taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä 3,2 kerrointa. Hänellä on pronssia jo täältä Matthew Leen kanssa seka pari kilpailusta. Suhteellisen hyvä, mutta kyllä siinä aavistus sitä ylituntuisuutta on tuossa veteen tulossa. Se on se ainoa ongelma. Ojennukset säilyvät. Kaikki hyvin. Vähän ojennukset siinä jaloissa irtoavat. – 64. Nythän on tullut hyviä pisteitä peräjälkeen useammalle hyppääjälle. Noemi Batki on siellä jo valmiina Italiasta eteenpäin 3,5 volttia taittain. Ja niin kuin sanottu, tämä 3,5 volttinen eteenpäin helposti pyörii yli. Kuinka käy Batkille nyt? Ja ylihän se menee.
Patki on vuoden 2011 Euroopan mestari tästä lajista. 10 metrin kerroshypystä, mutta nyt ei ole ihan Noemi siinä kunnossa kuin silloin 5 vuotta sitten. 45 pistettä. Ekaterina Petukova on tässä seuraavana. Hän oli 5. alkukilpailussa, hyppää saman hypyn kuin Batki äsken. Itse asiassa 5 seuraavista 5 jäljellä olevasta avauskierroksen hypystä 4 on tätä samaa eteenpäin 3,5 volttista. Se on parempi veteen tulo, mutta ei ainakaan yli. 7.5, 7.5, 7.5, 7.5, 8, 7.5. Ei mene, ei hyppää eteenpäin pituutta, vaan tulee kyllä todella nätisti. Tuo yllättävän paljon roiskeita veteen tulossa, kun näytti, että se menee tosi hyvin tuo veteen tulo. Tulee hyvät pisteet, yli 60 olisi odotettavissa. Kyllä. 67 ja 50. Johtoon menee. Eli 30 Kalonjiin edellä. Marja Kurjo, sama hyppy. Oikein hyvä alku hänellekin. 7, 7, 7.5, 7.5, 7, 7, 7. Kyllä nopeat voltit. Saapa nähdä mitä siinä tulee. Hän ei ole aivan puhtaassa ojennuksessa tuonne veteen tultaessa, mutta ei siitä paljon vähennetä. 63 ja 5. jaetulle 5. sijalle Krasnolczykin kanssa. Ja sitten Kristiina Vassen, joka oli ainakin minulle positiivinen yllätys alkukilpailussa, että hän 3. asti selviytyi siinä. Ja tämä on ainoa hyppy näistä jäljellä olevista avauskierroksen hypyistä, joka ei ole tuo eteenpäin, vaan tässä tullaan sisäänpäin 3,5 volttia kerien. Vaikeusaste on kuitenkin 3,2, eli vaikeampi kuin tuo eteenpäin hyppy. Suhteellisen hyvä. Erinomainen alku jälleen. Hänhän hyppäsi yli 75 pistettä tästä avauskilpailussa, mutta nyt ei ole ihan niin nappiveteen tulo kuin siinä alkukilpailussa, mutta hyvä on tämäkin. Nopeat voltit, erittäin hyvä kerä. Oikein hyvä, ei paljon roiskeita, mutta tuskin nyt 7. On se! 75,2, eli täsmälleen samat pisteet kuin alkukilpailussa tästä hypystä. No niin, siinä onkin jo haastetta Julia Propopczukille, joka yhdessä Tonia Couchin kanssa sitten, tai ei nyt yhdessä, mutta molemmat ovat valinneet avaushypykseen juuri tuon eteenpäin 3,5 volttia taittain. Viime vuoden Euroopan mestari tästä 10 kerroksista. On hyvä. Paljon parempi alku kuin alkukilpailussa. Hänhän jäi alle 60 pisteen tässä hypyssä. Kaikki muut menivät sitten hyvin, mutta tämä oli se ongelmahyppy. Nyt näyttää Propopczukin kannalta oikein hyvältä. On hieno. Kertakaikkisen hyvä. 75,2 on johtohyppy ja 72 tämä hyppy, eli ei johtoon, mutta kakkoseksi. Ja huima parannus. 14 pistettä, 13,5 pistettä enemmän kuin alkukilpailussa tästä hypystä, ja se voi olla pieni huoliaihe Tonia Couchille, joka ei ollut kuin vajaan pisteen parempi, ja hänellä ei noita epäonnistumisia oikeasti ollut. Koko ajan loppuvaihe, ja tämä ei ole ihan
samantasoinen. Ei ole ihan samantasoinen veteen tulo. Ei se paljon jää, mutta jää kuitenkin. Ja tässä vaiheessa Tonia Coachilla oli sellainen 10,5 pisteen johto Propoptsukiin nähden alkukilpailussa, joten tämä on kyllä mielenkiintoinen alku. (61,5) eli siinä on nyt sitten se 10,5 pistettä. 10,5 pistettä, mutta Propoptsukin eduksi avaushypyn jälkeen. Ja siinä alkaa toinen kierros tällaisella tempulla. Ala Kalonji käsiltä taaksepäin 2 volttia puolella kierteellä. Ja onnistuu tässäkin hypyssään. Hän on aloittanut kyllä hyvin. Oli siis viimeinen, joka pääsi mukaan tähän kilpailuun, mutta nyt kyllä parantaa koko ajan. 67,2 ensimmäisestä hypystä ja tästä tulee myös yli 60 pistettä. Eikä siinä ole paljon roiskeitakaan. 54. Mistä ihmeestä siellä otetaan niin paljon pois? Nyt en ihan ymmärrä. No, 54 pistettä. Laura Marino on vasta 10 avaushyppynsä jälkeen ja hänelle tulee nyt tuo eteenpäin 3,5 volttia taittaen, jota näimme tuossa avauskierroksella useampaan otteeseen. Parempi kuin avaushyppy, totta kai. Avaushyppy jäi alle 50 pisteen. Hyvät nopeat voltit. Oikein hyvä veteen tulokin. Ei tässä pitäisi myöskään olla mitään isoa ongelmaa. 63 pistettä. Siinä oli siis 3 tasan kerrointa, joten se on seiskoilla saavutettavissa yli 60 pisteen hyppy komeastikin. Sitten Genevieve Green Angerame, joka oli se totaali epäonnistuja ensimmäisellä kierroksella alle 20 pisteen. Jäi liettualainen eteenpäin 3,5 volttia, mutta hän tekee sen kerien ja silloin se on vain 2,7. Tässä on se, meinasin sanoa, että tässä on se eteenpäin tai ylimenon vaara vähän pienempi, mutta ei se kyllä nyt ollut. Kamalat hypyt. Mihin on vire kadonnut nyt Greeniltä? 1,5. Edustaa siis Liettua ja on liettualainen, mutta asustelee kyllä Yhdysvalloissa ja on siellä valmennuksessa. Ja 8,1 pistettä, eli uskomatonta. 27,7 pistettä 2 hyppyyn. Celine Van Duyn. 5. sisäänpäin 2,5 volttia taittaen. 2,8 on siinä vaikeutta. Tämä on se hyppy, jonka Alais Kalonji todella naulasi tuossa avauskierroksella. Ihan hyvä, mutta ei missään nimessä mielestäni niin hyvä kuin Kalonjin hyppy. Mutta en ymmärtänytkään, miksi Kalonji jäi niin pieniin pisteisiin siinä. Niin, siis Kalonji hyppäsi ensimmäisellä kierroksella tämän ja naulasi sen 67 pistettä, tuskin tulee ihan niin paljon. 58,80. Ja sitten Ganna Krasnolslik 7. tasaisessa keskikastissa eteenpäin 3,5 volttia taittaen on hänen hyppynsä tällä kierroksella.
Tämä on hänen sarjansa vaikein hyppy. Kaikki muut ovat alle 3-kertoimisia. Tämä on tasan 3. Vähän yli. Onhan tässä tietenkin ihan toisenlainen paine tässä loppukilpailussa. Alkukilpailussa 20 joukosta 12 joukkoon pääsy on joillekin kilpailijoille melkeinpä rutiinia, joten nyt sitten vasta nähdään, kun jokainen pienikin virhe maksaa paljon. Kuinka ne hermot sitten hallitaan? 52,5. Yllättävänkin paljon itse asiassa noin vaatimattomasta veteen tulosta. Georgia Ward 6. Oli 64 pistettä ensimmäiseltä ja nyt on sitten hänen vaikein hyppynsä taaksepäin. 3,5 volttia kerien. 3,3. Nyt olisi hyvä naulata tämä oikein kunnolla. Epäonnistui tässä pahemman kerran alkukilpailussa. Menee paljon paremmin. Paljon paremmin. Se jäi vajaaksi alkukilpailussa ja jäi 40 pisteeseen, mutta nyt tulee hyvä. Ja kun muistatte, että se on 3,3 kertoiminen hyppy, niin tästä tulee pisteitä. 75 on tähän mennessä paras piste, mitä on alkukilpailussa saatu. Ja nyt mennään yli 80. 80-85. Huippuhyppy. Noemi Patki joutuu epäkiitolliseen tehtävään. Ensimmäinen hyppy epäonnistui ja nyt tuon aivan valtava hieno hypyn jälkeen sitten olisi vakuutettava tuomarit, että hänkin on isojen pisteiden arvoinen sisäänpäin. 3,5 volttia kerien. 3,2 se on yksi näistä 3 3,2 kertoimisesta hypystä, jotka Patkin ohjelmaan kuuluvat. Ja hyvähän se on. No niin. Hyvä homma. Noemi Patki on parempi hyppääjä kuin se ensimmäisen kierroksen 45 pistettä osoitti. Nyt hän näyttää, mistä puusta hänet on veistetty. Tämä on huippuhyppy. 80 pistettä. Nythän niitä rupeaa tippumaan noita 80-siä oikein jonossa. 2 jo. Jekaterina Petukova. Sama hyppy kuin Patkilla äsken. No niin, hieno on sekin. Nyt nousee tämän kilpailun taso kyllä todella hienoksi. Avauskierroksella tuntui, että siellä tulee yhdelle sun toiselle vähän taitojen alle meneviä hyppyjä, mutta nyt on kyllä sitten ihan toisella tavalla tilanne. ...74. Sehän on aivan huippupisteet, vaikka se nyt noiden 80 pisteen jälkeen rupeaa tuntumaan, että mikä siinä nyt oli vialla, kun ei tule kuin 70 pistettä. Huippuhyppy siis. Taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä hyppää Marja Kurjo käsin seisonnasta. 3,2 siis kerrointa. Tämähän on nähty jo jonkun kerran tässä kilpailussa. Vakaa seisonta. Johtaa hienoon hyppyyn. Onhan hienoja hyppyjä. Marja Kurjo vetäisi 67 pistettä tästä alkukilpailussa. Se oli hänen paras hyppynsä ja hyvä se on, erinomaisen hyvä se on nytkin. Ja voi kuvitella, että siitä tulee jopa enemmän kuin alkukilpailussa pisteitä.
On hieno veteen tulo. 76,8. Kyllä on kamalan hienoja hyppyjä. Ja siinä on Kristiina Vassen, joka siis oli avauskierroksen jälkeen kärjessä. 75 pisteen hyppy silloin. Nyt on 2,9 kertoiminen hyppy, joten se on vähän vaatimaton kerroin, tai vaatimattomampi, ei vaatimaton, mutta taaksepäin 2,5 volttia taittaen. Ja nyt menee sitten yli, voi ei. Samalla tavalla meni yli kyllä alkukilpailussakin tämä hyppy. Ja silti hän tuli kolmanneksi alkukilpailun yhteispisteissä, mutta nyt on kyllä sellaisia parannuksia omiin suorituksiin alkukilpailuun nähden, ja tämä on vielä paljon huonompi, 30,45, joten kyllä Vassenin mitalihaaveet taisivat siihen kariutua, vaikka ei nyt vielä olla edes kilpailun puolivälissä. Julia Propopczuk on kakkosena, mutta tosiaan, kuten sanottu, hyppäsi 72 pistettä avaushypyllään, josta sai vain vähän yli 60 pistettä alkukilpailussa. Sisäänpäin 3,5 volttia kerien, se on 3,2 kertoiminen. Ja on loistava. Kyllä nyt näyttää siltä, että viime vuoden mestari on ainakin pistämässä siinä vielä alkukilpailussa edellä olleelle Tonia Couchille kyllä melkoisia jauhoja suuhun tässä vaiheessa. Ensimmäisellä kierroksella se onnistui. Loistavasti Couch epäonnistui sitten tässä Julian jälkeen ja 81,6. Oi, 3,80 tässä kisassa, ja tämä oli se kaikkein korkein, ja Tonia Couch, joka oli tosi vahva avaus ja alkukilpailussa, voitti sen avaushypyssään, epäonnistui 61,50. Ei se nyt varsinainen epäonnistuminen, mutta kultamitaalitaistelun kannalta se oli iso miinus. Käsiltä lähtee taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä, 3,2 kerrointa. Nyt tulee hyvä, erinomainen hyppy. Tonia Couch 65 pistettä sai tästä vain. Hän sai 3 vähän yli 60 pisteen hyppyä ja 2 yli 70 alkukilpailussa, mutta tästä tulee loistopisteet. Propopczukilla siis edellä 81,6. Oho. 9 voimaa, ja kaikki tuomarit olivat sitä mieltä, että se oli 9 hyppy. Se on kisan paras tähän mennessä. Siellä tuli alas jo Alain Kalonji kolmannen hyppynsä. Siinä oli se helppo hyppy hänen sarjassaan. Se on 1,9, eli hänen täytyy ottaa vain tämä ulospäin hyppy. Eli se on tosi helppo, 1,9, ei siis 2,9, vaan 1,9, ja hän ei vaan tähän ulospäin ryhmään saa parempaa, joten 39,9 pudottaa häntä tietysti isosti alaspäin, vaikka hyppy oli sinänsä siisti. Laura Marino on 10. taaksepäin 2,5 volttia. Taittaen 2,9 on tässä kerrointa, eli kokonainen piste kertoimessa enemmän kuin edellisessä, eikä tämäkään vielä ole niitä vaikeita hyppyjä. 3,3 on tämän kilpailun vaikeimman hypyn kerroin. Hieno! Marino epäonnistui tässä hypyssä jollain tavalla. Alkukilpailussa sai silloin vain 46 pistettä. Nyt tulee kyllä paljon enemmän. Ja veteen tulo on upea. 73,95.
Ei oikein uskonut itsekään ja nyt naureskelee siellä jo Genevieve Green, että mitähän jos nyt jo onnistuisin. Taaksepäin 2,5 volttia taittaen. Toivotaan nyt peukut pystyyn, että 19 pistettä, 8 pistettä ja nyt sitten semmoinen 50 pisteen hyppy, niin kyllä se siitä iloksi muuttuu. No menee se yli, mutta ei se nyt silti ole missään tapauksessa niin huono kuin nuo 2 ensimmäistä. Mitähän tässä on tapahtunut? No ehkä se ensimmäisen hypyn epäonnistuminen sitten on vienyt koko latauksen pois, koska hän oli kuitenkin 10. alkukilpailussa. .33, eli ei kauhean paljon paranna kyllä. 62 pistettä 3 hypyllä, kun täällä on vetäisty 80 ja tämä on kuitenkin loppukilpailu. Siihen nähden aika häkellyttävä pistemäärä. Céline Van Duyn 7. hamuaa tietysti ylemmäksi eteenpäin 3,5 volttia. Taittaen on jäänyt tähän 3. kierrokselle. Suurin osa kilpailijoista hyppää tämän hypyn, mutta aika moni on sen tehnyt jo ensimmäisellä kierroksella ja jotkut toisella. Se on hyvä, ei mene yli, mutta veteen tulo on roiskeinen. Alkukilpailussahan hän muistaakseni hyppäsi kamalasti pituutta ja tuli ongelmiin siinä veteen tulossa. Nyt hän on sen asian korjannut, ei hyppää pituutta kyllä yhtään. ...58,5 se on hänen parhaat pisteensä tässä kisassa. Ja ottaa toistakymmentä pistettä, 13 pistettä enemmän kuin alkukilpailussa tästä hypystä. Krasnodar eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä 2,9. Hän hyppää kierrehypyn eteenpäin. Ja tekee sen ihan hyvin. Tosi hyvä veteen tulo. Eikä sitten ole niin kiire kuin ensiksi tuntui noitten kierteiden kanssa. Hyvin ehti. ...60 pistettä rikkoutuu, eli 60,9. Georgia Ward saa taas huikeat suosionosoitukset. Hänhän aloitti viime kierroksella sen ilotulituksen, eli yli 80 pisteen hypyt, joissa sitten paras oli maannainen Tonya Couch 86,40, mutta 80-85 edellisestä. Ja nyt on 3-2 kerroin. 3-3 oli edellisen hypyn, joten kyllä tästäkin huikeat pisteet onnistumisella tulee. Taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä käsin seisonnasta. Kaunis käsin seisonta. Vähän hajoaa ojennukset jaloista, mutta veteen tulo on ihan ok. Ei tästä nyt missään nimessä 80 tule enää, mutta oikein hyvät pisteet tulossa kuitenkin. Tuossa nuo jalkojen ojennus irtoaa. 67 pistettä sai tästä alkukilpailussa. Ehkä niille samoille haminoille mennään. No mennään ihan täsmälleen samaan. 67,2. Noemi Batki 80 alla ja nyt sitten lähtee ulospäin 2,5 volttia kerien. Se on hänen hyppysarjansa helpoin eli 2,8. Täytyy tulla erinomainen onnistuminen, koska kerroin ei nyt auta. Se on vähän alhainen. Se on hyvä. Se on erinomainen.
Ja kerrotaan nyt vielä varmuuden vuoksi, eli kun tuomareita on 7 ja heistä 3 keskimmäisen pisteet jäävät voimaan, ne lasketaan yhteen ja kerrotaan sitten sillä vaikeusastekertoimella. Se on tärkeä tuo vaikeusastekerroin sen takia. 8 puolikkaat jäävät voimaan ja yli 70 pisteen, vaikka oli noin pieni kerroin 2,8. Loistavaa työtä Batkilta. Jekaterina Petukova on 5. taaksepäin 3,5 volttia. Kerien on 3,3 vaikeusasteinen hyppy. Sen vaikeampaa hyppyä tässä kisassa ei hypätä. Käsin seisonnasta taaksepäin 3 volttia Kerien on Julia Propoptsukilla ja se on 3,3 kanssa. Nyt se ei auta se, että on kerrointa, koska tuo epäonnistuu tuo veteen tulo, se menee yli. Ja tämä hyppy oli se, minkä takia Petukova jäi vasta 5. jos se nyt on 5. vasta. Sehän on hieno sijoitus alkukilpailussa, koska tämä hyppy epäonnistui sielläkin. Silloin sai Petukova tästä 46 pistettä ja nyt tulee vain 37. Siinä taisi mitalihaaveet ainakin, ei ehkä vielä kariutua, mutta ainakin pahasti vaikeutua. Marja Kurjolla erinomainen hyppy edelliskierroksella kanssaan 76,8 ja nyt hän hyppää tuon sisäänpäin kategoriasta 2,5 volttia taittaen. 2,8 kerrointa, eli tämä on se sarjan helpoin hyppy, mutta se tulee hienosti. Marja Kurjohan oli viime vuoden EM-kisoissa vasta 12, silloin ei oikein mikään onnistunut ja siihen nähden, että hän on 3-kertainen pronssimitalisti kuitenkin EM-kisoista urallaan, niin vähän on nyt alavireistä ollut. 60 pistettä rikkoutuu nippanappa ja tasan 200 pistettä 3 kierroksen jälkeen. Kristiina Vassen tippui toisella kierroksella ykkössijalta 11. Käsiltä taaksepäin 2 volttia 1,5 kierrettä, 3,2 kerrointa. Paljon parempi. Ei missään tapauksessa häikäisevä, mutta totta kai hän ehdottomasti parantaa edelliskierroksen tosi epäonnistuneesta 30 pisteen hypystä, mutta ei millään pääse sinne ensimmäisen kierroksen 75. ...70,4. Yllättävänkin paljon pisteitä. Ja sitten Julia Propoptsuk, joka johtaa kilpailua. Hänen sarjansa helpoin hyppy, ainoa alle 3 pisteen kertoiminen. Taaksepäin 2,5 volttia taittaen. Ja on hieno. Erittäin hyvä hyppy ylöspäin, ottaa siinä aikaa itselleen tuolla vahvalla ponnistuksella tehdä tämä hyppy loppuun hienosti ja pelastaa veteen tulossa aavistuksen ylimenevältä näyttävää hypyn, mutta paljonko tulee pisteitä? 68,15. Niin, siinä on mielenkiintoista, koska nyt on kuitenkin 3,2 kertoiminen hyppy tulossa Tonia Kautsilta, joka ei ollut enää niin kauhean kaukana Propoptsukista 2 kierroksen jälkeen. Sisäänpäin 3,5 volttia Kerien, 3,2 siis kerrointa.
72 pistettä alkukilpailussa tästä hypystä. Nyt menee yli. Nyt menee vähän yli. Hän tarvitsisi 73 pistettä mennäkseen ykköseksi, mutta sitä ei tästä kyllä voi tuota veteen tulosta missään tapauksessa tulla. Hyvät voltit, hyvät kerä ja ojennus, mutta veteen tulo sittenkin vähän yli. 65,6 ja pysyy kakkosena. Ja näin tuli sieltä alas Laura Marino, eli sieltä on jo Ala Kalonji tullut alas, mutta tässä oli Laura Marinon käsin seisonnalta lähtenyt taaksepäin 2 volttia puolella kierteellä. ...73,60, aivan loistava. 2 yli 70 pisteen hyppyä ovat korvanneet kyllä sen ensimmäisen kierroksen epäonnistumisen, jossa jäätiin niukasti alle 50. Ja sitten Genevieve Green, 17-vuotias liettualainen. No, ei se vaan nyt oikein onnistu tänään. Vähän yli 60 pistettä yhteensä 3 hypyllä ja se nyt kertoo aika yksiselitteisesti, mistä on ollut hänellä kysymys tässä kilpailussa. Ja en tiedä, miten tämä nyt näin epäonnistuu. 43,4 on kuitenkin tietysti hänelle yhdettömät. Celine Van Duyn, arm stand back, double somersault, 1.5 twist, free position. 2-vuotiaana on Genevieve muuttanut jo Yhdysvaltoihin, on kuitenkin Liettuan kansalainen edelleen. Celine Van Duyn. Käsiltä lähtee hänenkin hyppynsä, se on tuo taaksepäin 2 volttia puolella kierteellä. On 3,2 kertoiminen. Ei ihan. Tämä oli se paras hyppy hänelle alkukilpailussa yli 62 pisteen, mutta nyt ei kyllä ei ole Celinin hyppyt olleet ihan ekakierroksella. Toki yli 68, mutta sitten alle 60 pisteen hyppyjä. Ja sinne jää tämäkin aika reilustikin alle, eli itse asiassa heikoin hyppy koko kisassa hänelle. Ganna Krasnoldslik ei myöskään ole ollut ihan parhaimmillaan. Taaksepäin 2,5 volttia taittain, 2,9 kerrointa. Hänellä on aikamoisen helppo sarja. 1,3,0 kertoiminen ja loput ovat sitten alle 3 hyppyjä, joten siinä ei yksinkertaisesti voi ihan kirkkaimmista sijoituksista taistella, vaikka ne hypyt kuinka hyvin onnistuisivat. Niin kovia kilpasiskoja on, jotka tekevät vaikeamman sarjan ja onnistuvat niissäkin hypyissä. Tämä menee vielä sitten aika lailla taakse. Hänellä on polvet koukussa siinä vaiheessa, kun hän lähtee liikkeelle, ja uskoisin, että siinä on aikamoinen selitys tälle melkoiselle epäonnistumiselle tässä hypyssä, joka ei tosiaan ole niitä vaikeimpia kilpailuhyppyjä. Niin kuin näette, hän ei ojenna ponnistuksessa itseään suoraksi, vaan jättää koukkupolvet. Siinä sitä valmentaja taitaa juuri selittää. Georgia Ward saa jälleen kunnon huudot, ja ei ihme, hän on 3. 3 kierroksen jälkeen. Nyt häneltä eteenpäin 3,5 volttia taittain. Ei ole.
ihan juuri sellainen kuin olisi toivonut. Tämä on Georgia Wardin helpoin hyppy. Siinä on 3,0 kerrointa ja kun Krasnolczykin edellinen hyppy edellisessä sarjassa 3 on vaikein, niin siinä näkyy sitä eroa. Georgia Wardilla on tämä 3, sitten on 3 3,2 ja 1 3,3 hyppy ja tämä ei ole sitten, tämä on se heikoin hypyistä, 57 pistettä ja se on tietysti uhka tuohon mitalitaisteluun. Noemi Batki 5. vielä niin sanotusti iskuetäisyydellä, 80, 71 edelliskierrokselta ja nyt lähtee siis 3,2 kertoiminen käsin seisonnasta taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä. Batkilla on siis mestaruus vuodelta 2011 tästä lajista, joten kyllä tässä vielä mahdollisuuksia on, vaikka mitaleille kokemusta on ja hypin kulkee. Hypyt vai kulkeeko? Ei ihan niin hyvä kuin tuossa nyt ei ollut sitä ajoitusta ja se näyttää vähän omituiselta koko ajan. Tuo on vähän hidas tuo hyppy. Siinä tulee paha epäonnistuminen, 54-40. Ja on vasta 3. tässä vaiheessa, kun sieltä on tulossa vielä monta kovaa kilpakumppania. Jekaterina Petukovan kilpailu on mennyt alavireisesti. 10. vastaaja eteenpäin, käsin seisonnasta lähtee eteenpäin. Aika harva tekee tämän käsin seisonnasta eteenpäin lähtevän 2 volttia koko kierteellä, 3,1 kerroin. Harvoin nähty hyppy. Mutta se tekee oikein mukavaa nähdä tuollaisella tavalla hoidettuna tuo hyppy. Petukovalle erinomainen onnistuminen sen edelliskierroksen pahan epäonnistumisen jälkeen, jossa hän jäi yli alle 40 pisteen. Maria Kurjo siellä jo katselee, että koska se on minun vuoroni, nyt se on taaksepäin 2,5 volttia taittaen. 2,9, se ei 69 pistettä tarvitsee johtoasemaan tässä vaiheessa. 2,9 kertoimisella hypyllä tarvitaan tosi hyvät pisteet siihen päästäkseen. Eikä ihan tule. Eikä ihan tule. Five and a half, 4.5, 5, 5, 5, 4.5, 4.5. 42 pistettä, voi harvemmin. Sitten on ollut pari onnistumista, yksi iso epäonnistuminen Kristiina Vassenilla, joten hän on vasta 9. 3 kierroksen jälkeen. Eteenpäin 3,5 volttia taittaen on hänellä tässä vaiheessa kilpailua ohjelmassa. Epäonnistui tässä alkukilpailussa, mutta nyt onnistuu. Nyt onnistuu. Mielenkiintoista, että tuossa ei muuten vesi roiskaada, vaikka selvästi tämä hyppy menee yli. Se on yli mennyt, mutta ei roisku. Olipa taiturimainen esitys.
Hyvät pisteet. Viidenneksi tässä vaiheessa, mutta siellä on vielä kaksi kovinta kisaajaa ehkäpä tulossa, ainakin tällä hetkellä kovimmat. Tässä on johtava kilpailija Julia Propopczuk ja en nyt maalaile mitään seinille, mutta tosiaan muistutetaan siitä, että käsin seisonnassa hänelle tuli se ongelma siinä sekaparikilpailussa. Nyt ei saa tulla, kun lähdetään taaksepäin 3 volttia kerien. 3,3 on kerroin. Eikä tule mitään ongelmia. Huima hyppy. Nyt tulee 80 tästä ja se on kyllä melkoinen myrkky juotavaksi Tonia Couchille, joka siellä on kivunnut taas ihan kantapäille Julia Propopczukin. Propopczuk sai 75,9 pistettä tästä alkukilpailussa. Nyt pitää tulla 80 kyllä. 84,15. 8,5 jää voimaan kaikilta tuomareilta. Tonia Couch lopettaa tämän kierroksen edelliskierroksen jälkeen kakkossijalla. Taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä ja nyt on 3,2 kerrointa, eli 1 kymmenys vähemmän kuin Propopczukilla. Hän tarvitsee ne 8 puolikkaat ehdottomasti tästä. Eikä siitä nyt ehkä ihan 8 puolikkaita tule, koska veteen tulo ei ole niin hyvä kuin Propopczukilla, mutta ei hän nyt vielä välttämättä ratkaisevasti jää tuosta johtopaikasta, mutta ei missään tapauksessa ole Propopczukin tasoinen hyppy. Jalatkin siinä vielä ojennuksesta irtoavat, eli kyllä tässä on virheitä, pieniä virheitä, joita ei Propopczukilla ollut. 72 pistettä, eli 12 pistettä jäi tällä kierroksella. Yli 20 pistettä jäljessä kärkinaista Propopczukia tässä vaiheessa. 20,4. Georgia Ward on kolmas. Siinä on 9 pisteen tuntumassa vielä Laura Marino. Yksi kierros vielä jäljellä. Ja nyt emme käy enää mainoskatkolla, joten saamme Alanis Kalonjiinkin hypyn mukaan. Se on hienoa. Hän on 10. eli vielä mahdollisuudet hyvinkin parantaa sijoitusta ja parantaa tietysti, kun siellä on tuo Genevieve Green on ollut täysin luokaton, kun Alanis Kalonji oli se viimeinen, joka pääsi mukaan tähän kisaan. Taaksepäin 1,5 volttia 2,5 kierteellä 2,8 kerroin. Kalonji on loistava hyppääjä, mutta hänen sarjansa on ihan liian helppo. Todella hieno veteen tulo. Ihmeellistä, että pystyy taistelemaan loppukilpailuun itsensä sarjalla, jossa on 1,9 ja loput on alle 3 kertoimisia hyppyjä. 58,8. Mutta kolmanneksi, eli se tarkoittaa sitä, että Julia Propopczuk ja Tonia Couch ovat 4 hypyllä keränneet enemmän pisteitä kuin Kalonji 5, eikä se edes tarkoita, että Kalonji olisi epäonnistunut kisassa. Laura Marino 4, eli nyt on sitten se todellisen onnistumisen paikka. Taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittaen kerroin on 3,2. Hän on 10 pistettä pronssimitali sijan takana, eli nyt tarvittaisiin sellainen 75 pistettä ja homma voisi mennä jännäksi. Ai, ei siitä nyt ihan tule, se näytti volttien aikana oikein hyvältä. Mutta veteen tulo on se, joka on ongelmallinen. Hän ei ole valmis, eli se jää vajaaksi. Ja siinä ojennukset vähän irtoavat. ...54,4 ja ei voi haaveilla mitalista tänään. Laura Marino.
Ja sitten Genevieve Green, hänen paras hyppynsä 43 pistettä. Nippanappa 100 pistettä 4 hypyllä. Ei oikeasti voi olla mihinkään tyytyväinen tässä loppukilpailussa. Taaksepäin 2,5 volttia puolella kierteellä. 2,6 kerroin. No tämä on vihdoin sellainen hyppy, jota voi sanoa loppukilpailuhypyksi. Six and a half. Six. ...46,8 ja se on hänen paras hyppynsä ylivoimaista. No ei nyt ylivoimaisesti, 43 oli edellisen parhaan pistemäärä, mutta selkeästi viimeiseksi, selvästi viimeiseksi hän kyllä tässä kisassa nyt jää. Celine Van Duyn on 9. Sieltä ei enää kauhean paljon korkeammalle nousta, mutta taaksepäin 2,5 volttia taittaen on hänen hyppynsä. Siinä on 2,9 kerrointa. Karsinnan 9. ja 9 on tällä hetkellä, joten siinä mielessä ihan ennakoitua sijoitusta menossa ottamaan. Iso vesipatsas sieltä nousee. Hyvä ponnistus, mutta pikkuisen hyppää pituutta. Näyttää vähän jäykältä tuo hartian seutu. Hän ei oikein anna noitten käsien heilahtaa kovin kauas taakse tuossa ponnistusvaiheessa. 56-55. Ganna Krasnolslik 11 vastaan. Hänellä on se sarja mennyt vähän alakanttiin. Oli kuitenkin 8. alkukilpailussa, joten siihen nähden kyllä pettymys olla viimeistä edellisenä. Ulospäin 2,5 volttia kerien 2,8 kerrointa. Hänenkin sarjansa on liian helppo ihan huippupisteisiin. 3 tasan 1 kerran ja loput ovat alle 3 kertoimisia. Hieno lopetus, vaikka tuntui, että hän ei oikein lähde hyvin tuolta kerroksesta. Vähän sellainen puolittainen ponnistus, ihan niin kuin olisi vähän lipsahtanut jalat, mutta eipä sen siltä näytä lopputuloksen kannalta. 64,4. Paras hyppy tai parhaat pisteet tässä kisassa hänelle. Sitten Georgia Ward on 3. ja siellä kun Laura Marino epäonnistui, eli pahin kilpailija, joka oli 4, niin tässä nyt olisi Georgia Wardilla hyvä paikka varmistaa sisäänpäin 3,5 volttia kerien 3,2 kerrointa. Hänen sarjansa on vaikea ja se pelastaa häntä, kun pystyy ne vaikeat hypyt tekemään. Näin, ei ihan onnistu, mutta tuo ei ole paha. Kyllä tällä pitäisi sitten pronssimitali säilyttää. Kyllä se menee yli. Siitä vähennetään kyllä, mutta täytyy muistaa, että Laura Marinolla oli 10 pisteen takamatka ja Laura Marino sai vain 54 pistettä omasta hypystään. Tämä on 56, eli kyllä ykköseksi menee komeasti. Noemi Batki, 5. Hänellä oli noin melkein 20 pistettä jo takamatkaa. Taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä. Ei ole onnistunut ihan parhaalla mahdollisella tavalla 2 hypyssä, mutta sitten nappasi 80 ja 71,4 pistettä, mutta ne 2 epäonnistumista ovat niin isoja, että ei kyllä millään taida enää yltää sinne mitalille. Ei, lähtö oli jo aika huono.
semmoinen 75 pistettä pyöreästi olisi tarvittu, että olisi Georgia Wardin ohi mennyt, mutta ei millään. Kolmanneksi siis tässä vaiheessa. Ekaterina Petukova on ollut myös pettymys varmaan itselleen, halusi siitä 5. sijasta ylöspäin, mikä hänelle alkukilpailussa tuli, mutta on tullut 1 pykälän alaspäin. 1 paha epäonnistuminen siihen johti. Taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä, 3,2 kerrointa. Tässä on vielä parantamisen paikka. Ja se on hieno, se on hieno. Ei tästä enää mitaleille nousta, mutta kyllä tietysti voi hyvin olla, että tuo 6. sija paranee ja niin se kyllä paraneekin. Ja mennään 72 kakkoseksi. Eli Georgia Ward pitää tuon ykköspaikkansa, Petukova nousee kakkoseksi ja voi hyvin olla tässä kilpailussa lopulta 4. Niin se siltä se näyttäisi. Maria Kurjo vasta 8. oli siis 4. Alkukilpailussa viime kierroksella tuli se paha epäonnistuminen 42 pistettä ja mitalihaaveet menivät sen siljän tien. Taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä päättää hänen urakkansa ja ei ollut oikein sellainen keskittyneen oloinen suoritus missään vaiheessa ja näin ollen ei Kurjolle tule kauhean hyvää tulosta tänään. 5.5, 5.5, 5.5, 5.5. Give it up for Germany's Maria Kuju. Christina Wassen, Germany. Christina Wassen on vasta 7. Näin kai voi sanoa, kun oli alkukilpailun 3. Sama hyppy tulee kuin äsken Kurjolta. Ei edes matemaattisesti ole enää mahdollista mitaleille yltäminen. Se on kyllä loistava hyppy. Mutta siellä oli se kakkoshyppy, josta tuli vain 30 pistettä, niin se murskasi tänään nuoren Christina Wassenin unelmat mitalista. ...67,2. 4. tässä vaiheessa. Ja sitten katsotaan, kuka on kuka. Julia Propoptsukilla hyvä johto, jos hän tästä tekee sen normaalisuorituksensa. 70 pistettä sai alkukilpailussa, sen pitäisi hyvin riittää. Taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä, eli sama hyppy kuin olemme 2 edelliseltä kilpailijalta nähneet. Ja sitten on Euroopan mestaruus katkolla. Ja se on hieno. Kyllä siinä on kova työ, jos meinaa Tonia Kautz tämän ylittää. Uskomattoman hyvä hyppy. ...80 pistettä ja katsokaa loppupisteet. 3,85,90. Se on uusi Euroopan ennätys. Tällä pistemäärällä ei koskaan olla, tai näin korkeisiin pistemääriin ei koskaan olla Euroopan mestaruuskisoissa päästy. 385,90 ja sehän nyt on selvä, että Tonia Kautz
ei pysty tätä rikkomaan. Ulospäin 2,5 volttia Kerriö. Se on loistavaa. Kakkossija tulee tällä. Tonya Kautsin helpoin hyppy 2,8 kertoiminen onnistuu, mutta täytyy muistaa, että 2,8 kerroin on tietysti aika vähäinen, kun me mietitään sitä, että äsken Propovtsuk hypkäsi 3,2. ...67-20, eli häviää tälläkin kierroksella melkein 13 pistettä, mutta ottaa sen hopean. Ja brittien iloksi 2 mitalia, se on kuitenkin ehkä pieni kauneusvirhe siinä, että sitä kultaa ei tule, sen vie ylivoimaisesti loppujen lopuksi viime vuodenkin mestari Julia Propovtsuk. Julia Propovtsuk ottaa 5. Euroopan mestaruutensa tässä kisassa, tässä lajissa. 06, 12, 13, 15 ja 16 vuosina ne ovat tulleet. Siellä on halauksen kohteena Julia Propovtsuk, jossa tuntuu, että valmentaja on enemmän innoissaan tästä kuin Julia itse. Tässä näitä hyppyjä ja näin on Julia Propovtsuk. Voittaja Tonya Kauts 2. ja Georgia Ward 3. ja meillähän on vielä 1 kilpailu jäljellä ja se on hieno miesten parikilpailu 3 metrin ponnahduslaudalta. Se tuota pikaa.